Ja moi. Ja moi. Oho. Jaha, Totian lähtöön aikaan tulit kuulua. Eikö nyt ruveta hommaa? Saa ootella seuraavaa videota. Varaa jo kotituloajasta myöhässä niin paljon. Että... Teijakin on kotisoitto ajasta jo myöhässä. Iltapuhelusta. Iltapuhelusta. Missä armeijassa sä oot? Ei, mä nyt armeijassa. Tuntuu siltä. No. Tallilla ei No. näy. Tallilla ei näy. Ei, pojat. No niin, mitä ootte saanut tuhoja aikaiseksi tänään? Mulla on purettu vaikka mitä napoja ja kaikkia ja vähän kasattukin. Joo, meille tuli tosiaan nuo vaispapit. Mä en tiedä, ootteko te kuvannut niistä. Kyllä niistä vähän. Niitä vähän kasailtu tässä. Satulat irrotettiin ja Teijohan niitä heti haisteli. No. Ja navat putsattiin. Joo, no. Tämä oli mun napa ja se oli Teijon napa. Teijon napa putsattiin teräsarjalla. Tuli näyttää hyvin paljon pelissä. Älä nyt Teijo karkkaa. Mitä vielä? Ja mitä vie? Laakereita vähän rässäiltiin. Vääriä No laakereita joo. ja uusia laakereita. Ei me väärin. Meillä on väärä tämä napa, mutta oikea laakeri. Sitten, missä Mika vei se? Oikea laakeri. Mika haki väärän laakerin, mutta väärään napaan oikean laakerin. Sitten tässä on Oikea laakeri, mutta väärä napa. no miten se haluaa ajatella. Mutta joo, semmonen. Kyllä. Kilimauto saa ovea paikallaan, ne toimii. Joo, ne mies kameran takaa on kuule värkännyt tuolla. Päivälläkin kävin kahtoon. Kävin kahtoon, kun tuolla roikkuu tommosia tankoja tuolla takana. Niin joo. Tiesitte varsin hyvin, että mihin mikäkin tuli. Varsista. Tämä varsi. Tässä lukee 4, niin sä tiesit, että se tulee tuolla. Tässähän ei lue 4. Ei. Siinä navassa lukee. Ei meidän navassa. Joko pojat kertoo mitä kaikkia on saanut aikaiseksi tänne? Joo, ja kerrottiin, että sä oot pahalla päällä. En mä oo pahalla päällä. Et ookaan, mutta me kerrottiin sille. Tänään on ollut hyvä päivä. Tuliko hyvä? Ei, mä lähden hakkeen ruokaa. Käydään hakkeen ruokaa. Kiitos. Palaat. Hei. Laita Matti Mersun käyntiin. No paikka. Laita vitokin käyntiin. No niin. Laitetaanko toinenkin vittu? Mulla on paikka päällä. Laastomiehet täällä on. Tosiaan ei mahtunut tuo, kun tuli se relocation kitti. Niin tää olehe tuolla ja me ei pystytä hammastankoa muuttaa, niin nyt me joudutaan muuttaa öljypohjaa. Mä tein siihen nyt tilaa. Sitten joutui pikkusen ottaa palasta pois. Nyt se mahtuu olehe siellä. Ainut mitä joutui muokkaamaan siellä, että siellä sattuu onneksi aika hyvin. Nuo kaikki nämä semmoset kohdat oli semmosia, että ne ei niinku haittaa, paitsi että sitten yksi niinku öljyn paluuputki tulee tähän kohtaan, niin sitä pitää lyhentää sen verran, että se sitten valuu tähän päälle. Sen mä itse asiassa lyhenninkin jo, mutta nyt mä vielä putsaan tuota pikkusen, sitten mä käytän paikalla ja katson, että paljonko sinne jää väliin. Sitten mä saan laittaa tämän paikalla. Ei laita massalla kiinni sitä, koska koneet tullaan käyttämään kuitenkin auki vielä ennen kasausta. Niin se vaan laitetaan sinne paikalle. Kylläkin kaikki pultit laitetaan kiinni, koska muuten ne menee hukkaan. Semmoinen. On hienoa. Kuka on tehnyt? En tiedä. Kerrotteko te kuin selkeästi tästä uudesta Wisepop-systeemistä? Ei me kauhean selkeästi, enemmän meni tähän. Kerrotteko te tästä kampperisäätä, kuinka kätevä tää on versus niin vanhaa? Kasteri. Kasterisäätö. Elikkä, tänne niin mä nyt näytän. Tässähän on nyt niin tuossa 90 korisessa, niin se on paljon hankalempi, eli siitä pitää aina käyttää kokonaan, niin ottaa irti tämä niin tuolta apurungosta ja sitten pyörittää tätä, niin saa vasta sääjättyä. Niin tässä on sillä, että sun ei tarvitse periaatteessa, kun nämä löysäät, koska tämähän tietenkin kääntyy sitten tuolla, niin nämä löysäät ja sitten ei tarvitse tästä mitään muuta kuin pyörittää näin. Niin, ai ettekö tulee makia. Ja samalla kun nämä kirraa takaisin, niin se kirrautuu tuohon, niin se ei pääse kääntyä yhtään mihinkään. Eli tällä saa tosi helposti säädettyä kasteri. Ja siinä on paljon säätövaraa. Näissähän ei ole nyt, eli 90 on sillä, että sä pystyt sitä levyysä säätään niin yläpäässä kamppeeria ja kasteria myös siellä. Niin näissä nyt ei säädetä sillä lailla ollenkaan. Eli nämä laitetaan vaan yhteen kohtaan kiinni ja tällä pystyy säätämään sitten niin kamppeeria. Niin semmonen on siinä. Ja takapäässä, tässähän on niinkö
Mitäs kaikkia tässä on eroavaisuuksia? Eipä tässä ole mitään. Nämä on periaatteessa helpompi kertua, kun nämä on paikallaan, mutta täällähän on niinku pumpsteerisäätö on täällä. Ja nämä on viimeisen päällä. Täällä on mulla kävi semmonen moka, että mä tilasin väärän kokoisen tuon laakerin tähän. Kiitokset Kärkkäiselle, hoito kuule vielä justiin ennen kuin meni kiinni, niin kyllä siellä on Arikolla on viimeisen päälle asiakaspalvelu. Niin. Oli tosiaan väärän koneessa. Napa on väärä tämä näin ja tää ei sovi siihen Weisswapin isoon vetari. Niin on hyvä. Matti kertoi siitä. Hyvä. Mä kuuntelin vaan, niin se sanoi sillä, että sanoiko se oikein, että mä olin se, joka teki virheen. Niin, no periaatteessa. Ja tuossa etupäässä vielä, sitä ei tosiaan, niin mulla on vielä sinne kiinnittänyt, että mulla on vielä, pitää hitsata nuo loppuun tuossa ja sitten laittaa vielä nämä kiinnikkeet, eli koska tämä etupään tämä leveys on tässä paljon kapeampi, mitä se on niin normaali kiinnityksessä, niin sinne tulee tämmöinen levyys, joka pienentää sen välin oikeaan kohtaan, ja se hitsataan sitten siihen, niin siihen tulee semmonen systeemi. Raietangat on pitkän näköiset, mutta ne pitää laittaa sitä vaan paikalle. Semmonen on tässä, että mä en tiedä vielä sitä, että meillä ei mahu ole kunnolla. Alkuperäisenähän tässä hammastangossa on, täällähän menee nämä painelinjat, niin ne menee, kato, tästä ja tästä lähtee ja ne menee sitten tänne. Ne on niin rautaputket. Mä en tiedä miten me saadaan ne menehen, koska ne putket pitäisi mennä jotenkin täältä välistä. Ne pitää jotenkin jättää uusiksi tai tehdä joku muutos niihin, mutta se pitää nyt selvittää, että miten niitä pitää käännellä, että me saadaan niistä hyvät ja oikeanlaista. Mutta se sitten selviää. Nää ei ole tosiaan vielä hitsattu kiinni, mutta siihenpä ne tulee sitten kiinni. Mutta oli kyllä helppo laittaa tää kittikin tosi mukavalla laittaa. On viimeisen päällä. Mitä meille tuli? Tää on ihan viimeisen päällä. Kato. Eli Paananen toi meille taas pillettiosa. Niin tää on itse asiassa täällä. Tää on tää ulkokohta, niin tää on tehty justiin oikeanlaisiksi, samanlainen mikä on niin normaalisti kun kiinnitetään näitä semmosia klämppejä, mutta mikähän niiden oikea nimi on? No kuitenkin tiedätte semmosia ahtaputkilemmmari. Niin mikä tulee, niin tää on oikean kokoinen, se käy suoraan niin tuo niinkä Vikkinsi. Semmosia. Niin. Tää on nyt suoraan tuohon ja se on oikealla jaolla ja kaikki näin, niin onpa pikkusen makia tuosta tehdä suoraan ahtaputkilähtö. On hyvä. Ahtaputki kiertää tästä näin öljypohjalta ja menee turpolle suoraan. Voin kertoa, että siellä on niin vähän tilaa, että sillä ei ruveta enää tekemään tilaa. Mutta on nätti tehdä se ja muuten ihan näin, että kyllä tää tässä etenee. Täällä on sitten meillä palaset valmiina. Eli tätä joutuu vielä vähän taivuttaan, mutta tuonne tulee tuo kiinnike, niin tämä nousee näin. Ja tämä hitsataan tuohon näin kiinni. Ja sitten tehdään tuohon sen jälkeen vaan reijät, niin saadaan se. Ja tätä toista joutuu pikkusen taivuttaa. Tätä näet, se saadaan tuo toista tuonne alas ja saadaan se pitkältä matkaa hyvin kiinni sitten siihen. Mutta se tehdään sitten nyt seuraavalla kerralla. Alkupäivä saatiin tosi hyvästi aikaa. Että oli tosiaan tuo ovet, jotka paino niitä, niin nyt toimii heti niinku ajatus. Mä voin vielä näyttää kerran. Ensin kato, ottaa tuulilukkoonkin. Ai ettei, se on tiivistikin välissä. Menee noin ei tarvii nui paiskua niitä. No mikään ladaovet. Tulee kyllä paiskottua. Mitä niin tänne kuuluu sunnuntaipäivä? Ei mitään. Ihmeellistä. Perjantain pikkujoulusta alkaa toipua. Niin Pystyy sunnuntaina tekemään jotakin järkevääkin tekemään. Mitä sä teet sinne? Muihin vaihelaatikon kiinnikkeet. Saapa nähdä, että peitelevyt ja siellä on hitsimutterit tuolla sisällä. Niin pitäis tulla luja. Kyllä. Eli siinä on toinen on tehty, eli siinä on nyt tollaset nuo meidän vaihelaatikon kiinnikkeet ja niihin tuli niinku kotelon rakenne tuommoinen, se on 3 millisestä ja se on aika pitkälle kiinni, niin se on kyllä lujaa ja molemmin puolin tulee tosiaan noin ja sillä saadaan laatikon takapää pysyy sitten hyvin kiinni. Että semmoista pientä sunnuntaityötä tässä. Tuo oli kyllä makia tämä. Joo, siinä on tosiaan Antin tekemä pilletti kiinnike tuolle vaihelaatikolle, niin on kyllä vimosen päällä. Ja joku itse asiassa videolla kyselikin, että onhan tää kumeilla, niin kyllä on. Eli täällä vaihelaatikossa Samsonassa
vakiona tuommoiset kumeet, niin se antaa siitä sitten periksi. Eli tuolla on meillä moottorissa on tuollaiset kumeet ja vaihelaatikossa on sitten tollaset nuo, niin ne sitten toimii hyvin. Ja mitäs muuta täällä on tehty? En mä muista mitä videolla on kerrottu, mutta ovet on paikallaan ja tallia piti jonkun verran tuossa siivoilla. Ja itse asiassa mulla on tuo P58 moottori, niin siinä oli öljypohjassa oli reikä, niin sen tuossa aamupäivällä hitsasin kasaan, niin nyt ei ole enää reikää siinäkään. Siinä olisi tosiaan jollekin, joka haluaa, niin P58 B-malli moottori myynnissä mulla ja siitä saisi johonkin hyvään peliin, siinä on turpot ja kaikki. Ja mulla on itse asiassa vaihelaatikko ja etuperää, eli siinä pystyy suoraan niin tekemään vaikka 4-vejo siitä. Tosiaan on kaikki, ettei tarvitse vetarit lyödä keulaan, niin saa toimia sitten sen. Mutta moottori on tässä ja täällähän on kaikki hienoja osia muutenkin paikallaan, että koitetaan tehdä nyt nuo laatikon kiinnikkeet ja käytetään vielä moottori paikallaan tänään ja sitten nähdään, että kaikki on viimeisen päälle ja nostetaan apurunko paikalle. Niin me joudutaan vähän holokittaa, eli semmonen mikä huomattiin tossa, niin nyt kun laittaa moottorin kiinni näihin, niin moottori, tämä runkoaisat vetää vähän toisiinsa tätä näin. Eli tää on niinkö periaatteessa niin tuo moottorin väliset nämä tuet, niin ne on muutama milli liian lähellä toisiaan, niin se väjättää tuota apurunkua. Niin mä laitoin nyt tuonne sitten tuommoiset korilaatat tuonne alle, eli tuon näköisesti, mutta katsotaan, että tehdäänkö sinne ihan oikeat sitten sorvilla semmoset palaset sinne väliin, niin saadaan se niin, mutta kokeillaan saada paikalle sillä, että me saadaan kaikki osa paikalle ja saadaan apurunki paikalle, koska sitten kun me saadaan apurunku paikalle, niin päästään laittaa eteen Viceweb paikalle. Ja kohta päästään tämä saamaan jopa ehkä renkaille sitten. Ja nyt jatketaan. Siellä on nyt tuommoiset, ne tuli tuommoiset kotelotyyppiset ja ne saatiin valmiiksi sinne. Ja kyllä on asialliset. Molemmin puolin on nyt siellä. Sopii hyvin. Tää on aika tiukka, että meillä on tosi pieni itse asiassa täällä tää väli niinkö joka paikkaa, että mä en tiedä, että pitääkö meidän jotain vielä pikkusen modifioida tätä rautaa ja tehdä sinne tilaa, että siellä on niinkö, kyllä täällä nyt on väliä, mutta sitä ei todellakaan ole, että tässä on ainakin yksi kohta, minkä huomasin heti, että menee tosi liki, niin tuota pitää varmaan muokata, että siellä ei ole pari milliä väliä. Mutta siellä on noita öljypohjamuutokset näkyy, niin ne on tosiaan tehty tuonne, niin saa letkun lähteen tosta ja siinä on tämmösiä juttuja, mutta kylläpä sitä edistyy. Nyt meillä on ohjelma saa punnita tätä autoa, eli meillä on kone ja vaihelaatikko paikalla. Vaihelaatikossa ei ole kaikki osat, mutta nyt nähdään pikkusen, että miltä se vaikuttaa, niinkö tuo paino ja tämmönen. Tuossa itse asiassa iskarit ei ole paikalla, niin ei sekään ole, mutta nähdään nyt suurin piirtein painoa, että missä ollaan menossa. No niin, nyt meillä on puntareitten päällä. 710 kiloa. Vähän on vielä keulapaino. Vähän on. Uupuu vähän perämurikkaa ynnä muuta. Mutta 710. Siinä on kuitenkin niinkö jo vähän paikallaan osiakin. 710 kiloa siinä kunnossa. Kyllä me siihen 1100 kiloon päästään. No tuntuu säkkiä. Tai 1150 kiloa. Niin. Kyllä sinä äkkiä kun rupeaa heittämään katon vannettia ja kaikkia, nohan painaa 100 kiloa on vanteetkin. Ne on muuten painavat meillä. Olisiko edullisia semmosia? Semmoisia Ootsetan parin tonnin vanteita, kun tilaa 20 kappaletta taakse ja 4 eteen. Semmoset. Ehkä me kuitenkin mennään noilla. Mutta joo, sen verran siinä nyt painaa näköjään kone on paikallaan ja siellä on syyläri on paikallaan ja turvakaaret on tehty loppuun ja kaikkia tämmöisiä. Nyt on tukivare paikalla. Että kyllä sitä painoa vaan yllättävästi tulee. Nyt viimeiset kilot tulee kyllä niin tosi helposti, että kyllä se on kova työ meillä, että me saadaan se piettyä mahdollisimman matalana, mutta ei mitään ylimääräistä. Ootko sä ruvennut käymään lenkillä? Oon mä. Käynyt kovastikin. Salilla ja lenkillä. No niin, nyt ollaan saavuttu tänne, eli Terokin löytyi. Sä oot käynyt etelässä pyörähtää ensin. No vähän tuossa työmaata kartoittanut.
Kyllä, kyllä. Terohan on ollut aikaisemminkin videolla muutaman kerran, kun ollaan rakennettu itse asiassa E30. Sä kävit mulle silloin kolovaamassa ne kupariputket sinne vesiputket. No joo, kyllähän niitä yritettiin vähän viritellä. Itse asiassa on tälläkin hetkellä siinä samassa autossa paikallaan ne putket. Että ihan hyvin ne on onnistunut ainakin tehdä silloin. No niin, ei ne sitten ole varmaan kovin pahasti ainakaan epäonnistunut. Ei. Nyt on ollut sitten USAkin autossa 91 on ollut kaas ne kupariset, mutta nyt tulee varmaan alumiiniset sitten, että me saadaan suoraan hitsata ne semmoiset A-lähöt siihen, niin tulee alumiiniset tällä kertaa. Joo. Mutta elikkä Tevi System, kerropa nyt, mikä on firma, tai kyllä kaikki varmaan firmaa suurin piirtein tietää, mutta sehän on keskityttä mihin kaikkeen? No mehän ollaan LV-urakoitsija, että meidän leipähomma on tämmönen toimitilojen putkittaminen ja ilmanvaihdon rakentaminen. Nyt tultiin Mikan kanssa käymään tämmöisessä aika lailla meidän peruskohteessa, että tää on autoliike Kamuksin myymälä tulee tähän Tampereen lakalaivaan ja tämmöisiä vastaavan tyyppisiä kohteita on tehty ympäri Suomia tässä 5-6 vuoden aikana muutamia. Tämä on aika iso kokoinen. Tää on, taitaa olla 3000 neliöhallia. Tämä kohe lämpenee kaukolämmöllä ja lämmönjako tapahtuu lattialämmityksellä. Elikkä meillä on 3000 neliötä tässä pinta-alaa, johonkin on pitetty lattialämmitysputki. Se on ihan jonkunlainen homma laittaa sitä. Se on 2 asenteelta noin viikon rykäisy. Joutuu ihan tosissaan tekemään. No, Pitäisikö meidän käydä katsoa muuten, että missä se on, minkä näköinen, siis mihin te olette tehnyt niitä putkia? Nehän on jo tuolla piilossa, mutta semmoisia mitä olette tehnyt, niin pääsee näkemään. joo. Elikkä käydään pyörähtää vaikka tuossa tekniseen tilassa, niin nähdään vähän, että miten tämmöisiä kaukolämpökohteessa lämpö lähtee liikkeelle. Näin me tehdään. No niin, nyt me ollaan saavuttu, mikä tämä on. Mäpä kerron teille, mitä nämä vehkeet on. Tiedätkö sä, mikä tämä on? No se näyttää kaapilta, johon voi mennä piiloon. Se ei varmaan ole se. Ei, siinä on tämän toimistotilan ilmanvaihtokone. Ja siihen pitäisi leipua nuo kanavat. Pikkusen on tiukka tämä paikka. Nyt osoittautui vähän pienemmäksi, mitä alkuun ajateltiin, mutta täytyy tehdä siihen vähän erikoisosia. Tää on siinä mielessä hyvä tää puuelementtiseinä, että täällä tulee nämä reijät ja kaikki valmiina. Niin piirtänyt, niin ne on tehnyt silloin. Tää on 3D-mallennettu tää suunnitelma, niin ne on niinku valmiina sitten tuossa aika lailla oikeassa kohdassa. Okei. Sitten jos ne ei ole oikeassa kohdassa, niin sitten se on vähän haasteellisempi. Niin, eli se tähän nyt saa tää on vähän haastavempi, mutta jotenkin te meinaatte saada tehtyä. Niin siis ei tämä nyt haastavaa ole, mutta vähän on tiukempi mitä ajateltiin tämä paikka. Kyllä. No luulisin ilman vaihtua. Eiköhän se sillä vai. Sitten tässä on lämmönjakokeskus, eli tämä pirtti lämpenee kaukolämmöllä, niin käytännössä energialaitos työntää lämpöä tänne putkia pitkiä tällä paketilla sitten siirretään se tuonne lattiaan. Tässä on semmonen spesiaali juttu, että tässä kohteessa tulee myös lattiajäähytys, eli meillä tulee V-jäähytyskoneet tuonne katolle ja tähän vaihinpaketin yhteyteen tulee sitten lisää siiri, jolla saadaan kesällä jäähytettyä hallin puolen lattiaa. Että me voitaisiin tehdä nyt sillä lailla, että meillä on tuossa yksi karvi kesken, niin Mika voisi hitsata sen loppuun. En minä osaa hitsata. Osaan mä tikillä hitsata. Pitäisikö kokeilla? Menee perseelleen pian, kun mä rupean hitsaa. Eikä me. Mäpä kokeile. Siinä on sulle hyvä homma. Mä voin oikeesti kyllä hitsata. Siinä on nyt vähän jätetty sulle pätkää tuossa vaiheeseen, niin Miten tämä pitää sä saat nyt sen tehdä? vetästä loppuun siitä. Kerropa mulle nyt, että miten tämä siis... Onko tämä vähän samantyylisesti kuin tikillä? Eli se pitää saada ensin sulaksi ja sitten vasta laitetaan. Joo, tää on justiin samanlaista kuin tikhitsaaminen käytännössä. Pikkusen se sulahallinta on aika haasteellisempaa, mutta perusperiaate on sama. Jokke on kyllä sytkää. Pappa tuosta lasipään. Tehdäänpä arviointi tälle. No ihan on kyllä yllättävän hyvän näköistä. Mulla rupesi lämmittää sormia, kun mä vein niin lyhyeksi tämän kepaakon, niin ei oikein tullut viimeisen päälle tuo. Klassinen junnuvirhe. Miten pitääkö nääkin taivuttaa sillä, kun Ville on aina, kun tikkikeppiä se käyttää, niin silloin ensimmäinen pakka ja se mulla aina kirua, kun mä en taivuta näitä päätyjä, kun niitä ei kuulemma saa lattialta pois.
justiin tuommoisen se tekee. Mä pelkään sitä, että mä tökkään ihtiä tai jotakin silmää, kun tää on niin pitkä tää pätkä, niin sä tällä lailla hosuut, niin vitsikö sä tökkää tällä silmään. Niin. Ei tarvitse kerran tökätä, niin sen jälkeen siellä pyöräyttää tuommoisen. Tällä työmaallahan ei saa olla ilman suojalaseja eikä kypärää, että periaatteessa se ei kovin helposti mene silmään tuolla. Mutta kyllähän pystyy tuolla tekemään, mutta jos tää vertaa nyt näitä saumoja, niin mullahan uupuu tavaraa tuosta. Joo, se on yleensä siihen laitetaan liian vähän tavaraa, kun hitsaa tuommoista. Siinä pitää saada sitä reilusti. Minkälainen näissä on siis, no joo täällä nyt on mikä on tehty aikaisemmin. Mitä sä nyt näkee, niin sehän on mennyt hyvin läpi, mutta joo, kyllä se jos tuon kaasukarviin haluaa sillä, että se sullaa kunnolla läpi, niin siinä pitää olla aika iso rako. Että tämmöisessä hommassa, mitä me nyt tässä tehdään, niin se riittää, että se on siisti se sauma. Kyllä. Se yleensä, kun se on siistin näköinen, tuommoinen kohtuupintasauma tavallaan, niin se kyllä ihan varmasti pitää. Sitten kun se on semmoinen kananpaskan näköinen, että se on kylmänä ja liian vähällä lisäaineella hitsattu, niin sen tietää, että se ei pidä. Sitten saa käydä korjaa. Sitten saa korjaa. Miten nyt siis onhan? Monta kertaa Ville saattanut kertoa sitä, mutta te teette ympäri Suomea, eikä teillä ole nyt pohjoisakin tulossa jotakin keikkaa ja kaikenlaista, että te teette ihan niin etelästä pohjoiseen asti. No joo, meillä on Saariselällä pohjoisin työmaa tällä hetkellä ja tuossa pääkaupunkiseudulla on muutama tilaremonttityömaa ja aika lailla laijasta laitaa, että ei olla kovin tavallaan pienelle alueelle löyty reviiriä, että meillä on kourallinen tämmöisiä vakiokumppaneita, joille me pääasiassa tehdään, että meillä on varmaan 70% meidän töistä on vakiokumppaneille. Ne aika pitkälti määräytyy sen mukaan, että missä heillä on työt, niin me ollaan kertoo siitä, että on luottamusta, kun pysyy samat tilaajat. No joo, kyllä sehän se olisi tarkoitus saada luotua semmoista toimivaa yhteistyötä ja monesti nämä hankkeet on semmoisia, että me ollaan kuitenkin jo ennen toteutusvaihetta, niin ollaan suunnitteluohjauksessa mukana ja jeesaamassa. Saataisiin ne koetut virheet ja onnistumiset hyötykäyttöön sitten jo suunnitteluvaiheessa. Ja mekin ollaan saatu tehdä yhteistyötä jo itse asiassa alusta asti. Silloin oli vielä, ensin oli sillä oli putkiasennuksen kautta ja sitten Tevi, milloin olette perustanut? 2017. Joo, no niin. Ja mä oon aloittanut 2016. No niin, siitähän se tuleekin. Milloin sulla vaihtui se pyöriälamppunen kampe? 2019 rakennettiin se. Tevi taisi tulla vasta silloin, kun tuli tää 91. Joo. Silloin vaihtui. Kyllä ne vuodet vaan vierii nopeasti. Niin joo. Ei olla enää 20-vuotiaita. Ei. Aika kovasti toivossa. Mieleltään. Niin, mieleltään on. Tää on siistiä, iso halli tulee. Ja tää oli että se on kamuksi pitäisi tulla tähän. Joo, näitä tämmöisiä vastaavia pirttejä jonkun verran tehty ja ruokakauppoja. Sitten ostoskeskuksissa näitä vuokralaiset vaihtuu, niin tulee tilamuutoksia, konseptit muuttuu, niin semmoisia kohteita me toteutetaan. Kyllä. Tämähän oli mielenkiintoinen nähdä. Nyt tietää kaikki, että mikä sitten on se Tevi-systeemi siellä auton kyljessä. Noin sitä yritettiin, kato. Olisi pitänyt vähän aikaa odottaa, niin jos mulla kerennyt mieli pahoittua nyt, niin kato, mä tiesin se, että ei sitten tullutkaan niin hyvä. Ehkä se on ihan ok mulle, saa ammattilaiset tehdä. Ainakin pitää sitten. Mä en viitti tulla itse uusiksi. Joo, mutta kyllä Mutta tuolla ei pääse niin ohuen putkeen. pääsee sille. Se on vähän vaikeampi sitten. Joo, mutta niin tässäkin keississä, niin tässä on niin isoin työ tuolla betonin alla, että viemäröinnit ja alajakosena on tehty lämpöjohtosyötöt tuonne ja sitten lattialämmitys, niin siinä ne on piilos. Nämä on silloin hyvä, kun on piilossa. Niin, se on ei. Sitten, että ne vielä toimii. Niin. No niin, nyt ollaan päästy katsomaan, että minkä näköinen Tevi-systeemi. Ja justiin katsoin itse asiassa, että jos olet LV-mies, täällä on niin jos haluat työskennellä, niin Tevi Systems löytyy niiltä tietoa yrityksestä ja sitten sillä on avoin työhakemus. Eli jos haluaa hakea töihin, niin laittaa sinne työhakemusta. Laitetaan lisää tietoa tevisystems.fi, niin saa käydä katsomaan, että mikä on firma. Nyt me lähdetään seuraavaan paikkaan. Mä en kyllä tiedä, pitääkö mä jää itse asiassa käydä vielä Ikeasta hakea ehkä yksi kaappi kotiin. Sattui niin sopivasti, että oltiin pakettiautolla tässä
Jokke ei näytä tyytyväiseltä kameran takana. Me tultiin takaisin Tampereelle. Ja meille on tullut tavaraa. Aito aerokatsit. Jääkö kuule nyt, jos pojat kahtoo videota, niin enää ei tarvitse pelleillä kiinalaisten paskan kanssa, kun laitettiin ihan oikeaa aerokatsia. Winters. Perävälitys ruostunut. Sitten. Tää on hieno. Perävälitykselle paikka. Nää on muuten jytylaatikko. Mä voi vaikka istua. Ei astua, vaan istua. Brakepadseja. Lisää Wintersin perävälityksiä. Nö. Ai ettekö tää on siis tää on vähän niinku ois hattaraa kädessä. Ne on siinä. Meidän tulevan auton jarrut. Aika kevyet. On aika. Aika kevyet. Sitten mä haluan nähdä jarrulle. Mitä tää? En mä sitä tiedä. Nyt mä tiedän mitä täällä on. Täällä on räjähdyssuoja. Elikkä TNG:n säännöissä pitää olla räjähdyssuoja vauhtipyörälle, niin täällä on meille räjähdyssuoja. Huppu. Pitäisikö hakea tuolta kaapista 9 millinen, niin testata. Siitä ei mene mikään läpi. Semmonen. Paljon se painaa? Häh? Paljon se painaa? 1,5 maitopurkkia. Justi. Sitten. Kato. Joulukalenteri tullut. Kato niin jo. Load up your sled. Täällä. Tuo kuitenkin painaa ja jonkun verran. Tämä vaan. Tiedätkö muuten mitä? Vaikuttaa siltä, että meillä on jarrupaloja vähän ekstra. Täällä on track brake kitti kuule. Bracket track. Kyllä. Täällä on meille jarrut. Täällä on lisää satuloja. Täällä on keskiö. Siinä on keskiö. Hoho, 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 hoho. Tää on jallulevy. Sen mä saan tää auki. A few moments later. No siinä. No mitä paskaa? Ei se oo kailla. Se pitää tulla näin päin. Siinä. On ohut. Super, Tää on lightweight super kitti. nice. Tää on lightweight kitti. Eikä se oo. Mä voin kertoa, että tää on lähtiesään jo. Tää on pielesty tilanne, että todennäköisesti tää ei tule tänne sopiisi. Itse asiassa tässä ei ole mikään muu tällä hetkellä ottaa kiinni, mutta kun keskireikä on väärin. Vitsi. Tämähän voi oikeasti sopia kohtuu järkevästikin. Tää on tilattu sillä ajatuksella, että keskiöt joutuu teettää uudet siihen. Mutta sehän kuule voi saada tänne. Mutta nyt on oikeasti, niin nää on siis niinkö... Tää on nyt siitä pyörivästä massasta pois ja on keviet. Tää on aika iso kuitenkin. Eihän tää mikään pikkulevy edes oo. Eikä. Ihan asiallinen. Laitapa puntarille se. Laitetaanpa kuule 1 setti tästä puntarille. 900 grammaa. 3 kiloa. Se on 2978. Eli 3 kiloa. Ei. Täällä on yhteen. Täällä on 2.
Jos mä oon oikein nopea, niin mä voin kerätä sen. Eikö nyt se... No niin, 1,8 kg. Elikkä kokonaislaskutoimenpide on niin, meidän jarru painaa per nurkka 5 kiloa, vähän alle. Ei oo pahan painoinen. Ne on makia. Ja meillä tuli tosiaan, tilannehan on se, että meillä on joka paikkaan samanlainen satula käsijarrulle, etujarrulle, jalkajarrulle. Niin se helpottaa meitä siinä, että jos meillä tulee joku vika ja EC ja takana on samanlaiset levyt, niin meillä on sitten mahdollisuus pitää niitä sitten, niin tiedätkö, että ottaa yhden varalle, niin kaikkiin käy samanlainen. Niin kaukaa viisaita. Ai että, on tyylikäs. Tiedätkö mitä voidaan seuraavana äkkiä vielä katsoa? No, mä kerron kohta. Näin. Niin tää, kato tää Spoltsonin jako tää. Niin, tämähän melkein sopii. Sinne ei tarvi laittaa kuule adapteri tuonne väliin. No, sinne adapteri, niin meillä on sitten hyvä. Tää on itse, no ei sillä mitään merkitystä, kun me otais adapteri tekee sinne joka tapauksessa, mutta itse asiassa niin tää on olta reijän verran pielessä. Katsotaanpa huvikseen, kun meillä on tämmönen Weisspapi M-jarruille tämmönen adapteri. Niin. Mä tätä hyödyntään tässä. Ei jää. Periaatteessa me voisi sitä ehkä näistä tekee jonkinlaiset mallit, mutta me joudutaan joka paikkaan tekemään sitten uudet kuitenkin. Mutta vaikuttaa kyllä, mä oon kyllä tyytyväinen. Vaikuttaa asiallisesti. Ei voi sanoa, että on ilmaisnipoista kiinni. 1 ilmaisnippa, 2 ilmaisnippa, 3 ilmaisnippa, 4 ilmaisnippa. 1 euroon pitää laittaa semmonen, että mistä se menee se neste tänne sisälle. Vaikuttaa hyvältä. Kyllä tämä tästä. Mutta tämä video oli tällainen, joten katsotaan seuraavalla kerralla, kun ruvetaan laittaa jarruja paikalle. Muistakaa meidän verkkokauppa auki. Siellä on hyviä tuotteita. Siellä on ja hyviä tulee tuotteita. lisää. Tulee lisää tuotteita. Heippa!